Kun me etsitään esimerkiksi opiskelijoita, niin mehän etsitään tavallaan vaan pilkahdusta, lupausta jostain, niin kuin palaako jonkun ihmisen sisällä tuli, jota tietysti niin kuin tämä ala vaatii. Ja suurin osa opiskelijoista aloittaa ihan täysin nollapisteestä. Ja yleensä se on niin kuin myöskin parempi, että ei välttämättä tiedä hirveästi, eikä ole minkäänlaisia tavallaan myöskään odotuksia tai oletuksia, että minkälaista niin kuin esimerkiksi muotimaailma on. Kunhan niin kuin tavallaan tahtoa ja niin kuin halua tehdä töitä lujasti ja niin kuin rakkautta tätä alaa kohtaan riittää, niin on hirveän hyvät eväät. Et kenenkään ei tarvitse olla valtava hyvä piirtejä tai osata kaavoittaa tai ommella tai yhtään mitään, niin kuin tulee tänne taloon. Ja sitä vaan se nuoret kehittyy ihan valtavan nopeasti. Et kaikki niin kuin mukaan lukien minä ja monet muut ollaan tehty aivan kammottavia asioita, kun me ollaan tähän taloon niin kuin opiskelijoina tultu. Mikä myöskin normaalia, me myöskin kannustetaan sitä, että ihmiset tekee virheitä ja kasvaa ja oppii niiden kautta. Mutta jossain ihan niin kuin parissa vuodessa tapahtuu ihan valtava kehitys. Et nuoret tavallaan on, tavallaan kun siihen imee kaiken sisäänsä ja sitten myöskin niin kuin oppii niin kamalan nopeasti, mitä niin kuin enää mun ikäiset ihmiset ei tee. Et me ollaan jo niin kuin kangistuttu kaavoihin, mutta tämmöisten parikymppisten kohdalla se tapahtuu niin kuin parissa kolmessa vuodessa. Että jostain, mitä me ollaan niin kuin hakattu itse opettajana päällä seinään ja miettiä, että tuleeko tästä tyypistä yhtään mitään, niin 3 vuoden päästä ne onkin Louis Vuittonilla töissä.